Mä oon niinku aivan sekaisin. Näistä mä en tajua yhtään mitään. Jos mä 50 pistettä saisin, en tiedä yhtään mihin suuntaan mun pitäisi mennä tästä. Taitaa suunnitelmat vähän karista pisteen kilto silmissä. Nyt mennään päästä pois täältä. Terveiset täältä pimeästä Ruissalosta. Tänään homman nimi olisi mulle aivan täysin tuntematon ja vieras maailma, elikkä suunnistaminen. Tänään mennään Rogaining-kisaan. Mä kutsuisin sitä seikkailusuunnistukseksi. Pistesuunnistus taitaa olla se virallisempi termi, ja hommahan menee niin, että siinä missä normaalisti suunnistuksessa rastit pitää kiertää tietyssä järjestyksessä, niin Rogainingissa ne voi kiertää ihan missä järjestyksessä tahansa. Jokainen rasti on pisteytetty eri tavalla, eli jos mä nyt oon oikein ymmärtänyt, niin esimerkiksi kauimmaiset ja vaikeammassa paikassa olevat ovat korkeamman pisteluvun rasteja, eli niistä saa sitten enemmän pisteitä. Ja sitten taas lähellä ja helpot rastit on sitten niitä matalemman pistesaaliin rasteja. Tässä on tosiaan lähtöön nyt tänään semmoinen puoli tuntia aikaa muuta. Mä kävin tän Emitti-kortin hakemassa, mikä tää ikinä onkaan. Mä en tiedä, tällä mun mielestäni sitten lyödään ne rastit kuitatuksi. Mä en edes tiedä, miten päitää kuuluu laittaa siihen, mutta se taidetaan tuossa maalialueella nyt sitten ennen starttia, niin se taidetaan nollata. En ymmärrä, mitä sekään tarkoittaa. Siinä mä ainakin sitten näen, että miten tämä toimii. Tästä itse Rogainingistahan mulla ei ole kyllä tuon taivaallista tietoa, mitä tämä oikein on ja edustaa. Sprinttikisa, 2 tuntia aikaa. Rogainingissahan kartta saadaan 15 minuuttia ennen lähtöä, ainakin tässä meidän sprinttisarjassa. Ja jos mä nyt yhtään aavistelen oikein, niin koska me ollaan täällä Ruissalossa, niin voisin olettaa tämän koko saaren olevan aika kauttaaltaan täynnä rasteja, koska tämä joku suurin piirtein, olisiko tämä 10 kilsaa pitkä tämä saari ja joku 2-3 kilsaa leveä sitten, niin ei ole kauheasti pinta-alaa täällä. Mutta se on myös syy, miksi mä oikeastaan valitsin tämän mun ekaksi kisaksi. Se vähän tuo sit turvaa siihen hommaan, että siinä vaiheessa kun jalat kastuu, niin sitten tietää ainakin, että on aika tehdä jonkinlainen koordinaatiomuutos. Mun täytyy tästä nyt lähteä vähän etsimään. Mulla tuli esimerkiksi semmoinen ajatus tossa, että mä en tiedä yhtään, että mistä mä saan kisanumeroja. Onko täällä edes sellaisia Hakaneolla kisanumeroita, mitä normaalisti jaetaan. Että täytyy vielä tuosta kisatoimistosta käydä sellainen kysymässä. Siis oli muuten pieni yllätys. Mä en ollut vielä ikinä ajanut tosta sillai tosta. No löytyihän se kisanumerokin sieltä sitten. Se oli tuolla ulkona vähän niin kuin itsepalveluhoitona niin sanotusti. Nyt on sitten kisanumero ja startti on nyt sitten semmoinen 16 minuuttia. Nyt mä en tiedä yhtään mitä seuraavaksi sitten. Varmaan se Emitin nollaus. Onkohan mulla se talles vielä? No niin. Mitä? Maija, tuu. Tää, Sofia. Mitä hei? Mitä heillä? Anteeksi. Ei saata. Mä oon niinku aivan sekaisin. Ja tässä näkyy tuo meidän kisassa käyttämämme virallinen suunnistuskartta. Mutta jotta saamme siitä vähän paremmin selkoa, niin vaihdetaanpa karttaa. No huppista, nyt on kyllä väärä kartta. Ja näin. Eli kuten näkyy, niin rasteja on kyllä pitkin ja poikin saarta. Rasteja on yhteensä 36 ja maksimipistemäärä on 215. Ja sitten takas kisakeskukseen.
Ei saakeli, mä oon jo ihan hukas. Tästä stressissä pysty mitään miettimään. Mä oon nyt jossain tuolla 32 alueella. Tää helvetti. Tuolta mä jostain lähden. Tossa. Ja täällä on niinku... Ja täällä on koko saari täynnä näitä rasteja. Ei kyllä mitään tietoa mihin mä oon niinku lähdössä tästä. Varmaan eikä ihan tänne kärkeen kattoo näitä helppoja tästä, että pääsee vähän juonen päästä kiinni ja sitten ehkä tonne päin sitten. Tonne, oi vittu. Tosi ei meitä korttikin vielä. Pääseekö tosta kenttään? Elikkä emitti on nyt nollattu. Nyt mulla on tää kartta. Vielä kun mä tietäisin yhtään mihin päin tästä pitää lähteä edes juoksemaan. Kai mä menen sit vaan porukan mukaan johonkin päin. En mä kyllä tiedä. Nyt näistä mä en tajua yhtään mitään. Se mikä mua yllätti on se, että tää kartta on ihan jumalaisen iso. No, täällä on vielä. Ahaa, okei. Täällä on sit vähän tarkempiakin. No niin. Okei, no nyt mä sentään ymmärrän, että on helppo ottaa tästä puolikas ja lähteä sillä. Täällä on ihan hirveä mekkala. Voi olla, ettei tästä nyt kuulu kauheasti mitään, mutta en mä tiedä, mennään ihan randomilla vaan. Mennään etsiä jotain ja kokeillaan jotain. Mä en oikeesti edes tiedä mihin suuntaan me lähdetään tästä. Jos mä 50 pistettä saisin, se olisi aika hyvä. Ei saatana. Ei tässä kaikki lähtenytkään samaan suuntaan, kaikki lähti ihan eri suuntaan. No mennään nyt. Okei, nyt täytyy alkaa keskittyä tähän. En tiedä yhtään mihin suuntaan mun pitäisi mennä tästä. Mä menen noitten perästä tonne, ehkä helpompi. Niin. No niin, nyt kamera pois, katsotaan hetken päästä. Ensimmäinen rasti haettu. Jos mä ihan väärässä on, niin se taisi olla 3 pisteen rasti. Hankalin tässä toistaiseksi se, että heti kun kääntää päätä karttaan, niin sokastuu tai kiiltää tää kartta niin paljon. Sillä vähän katsoa tää. Ei tosta vaan tonne parkkipaikalla. Sitten yli tonne. Nyt jo
pahoillani kaikki tätä lajia harrastavia kohtaa. Mulla on esimerkiksi tästä lampun käytöstä mitä etikettiohjeistusta tiedossa. Mä vaan yritän katsoa alaspäin silloin, kun tulee vastaan. Kolmas rasti on haettu. Oltiin tuolla Aivanniemen kärjessä. Nyt on sit vähän takaisin juoksemista. Mä oon nyt jo sekaisin, että kuinka paljon pisteet mulla on. Mä en ihan ymmärrä tätä pistelaskujärjestelmää. Tääkin on jännittävä homma. Onks mäkin täällä jonkin verran täällä Ruissalossa käynyt? Aika paljon tuli juostua täällä. Täällä pimeä. Kaikki on niinku täysin erilaista. Kun mun pitäisi olla tuo. Täysjoukerikottia lähti ihan keskeltä mettä etsimään yhtä rasti. Tätä suunnitelmat vähän karista. Pisteen kielto silmissä. Löysin ryteikkörästä. Nyt pitäisi löytää tää ryteiköstä pois. Aha. Ja tässä on. Jaha. Koe. Kieleke. Pistä. Ja taas pololla. Ei muuta kuin matka kohti seuraavan niemenkärkeä. Seuraava rastipiste. Oi. Kunnossa. On. Kaikki kunnossa. Perseelläni vaan lensi. No niin. Niinhän ne nyt kostuvat vettä turvalle ja vesi siinä. Mitä voin rastin takia? Taisi jäädä ne rastit kyllä siihen. Kalliot on ihan saakeli liukkoja. Joku varmaan 0 astetta lämmittää. Hikotti käsikipäät. Ei mitään. Joka ehkä perse on huomenna kipeänä, mutta ei mitään jatketaan. Jatketaan nyt vielä kun tietää sit minne. Nyt kirmataan taas pellolla, kun pienet pupuset ikään. Mulla on yksi rasti täällä Saarronniemessä, vai mikä sitä nyt olikaan. Yksi rasti on vielä hakemat, se on toi helppo tosta. Sitten mä voinkin lähteä pitkälle. Se on siinä. Se on tuolla. Sitten on koko tää kärki kierretty, sitten tulee pitkä siirtymä. Eli tosiaan, nyt mä olen tässä kohdin ja jotta mä olisin täältä päässyt heti suoraan jatkamaan matkaa, niin munhan olisi pitänyt napata tää 3-2 rastia jo heti tuolla alkupuolella. Joko heti ekan rastin jälkeen tai sitten vaikka tuon alalenkin jälkeen. Tai vaihtoehtoisesti mun olisi pitänyt hylätä koko rasti, koska edestakainen eteneminen näkyy kyllä ajassa negatiivisesti. Tämä 3-2 hakeminen oli vähän strategisesti virhe. Se olisi pitänyt hakea tuolla aikaisemmin. Tästä tulee nyt vähän sakkoa. Ei se mitään haittaa.
tosta vielä tohon suuntaan. Mielenkiintoista hommaa, kun yritetään etsiä täältä. Se on kyllä vähän syvemmältä. Se tässä yösuunnistuksessa tai iltasuunnistuksessa on hyvä, että suunnistusrastit on merkitty heijastimella, niin on vähän valolla sohi sinne päin. Nyt mä en kyllä tiedä, onko mä lähelläkään. Mä kyllä varmaan oon. Tässä. Se on varmaan tonne. Pakko olla tonne. Pakko olla ihan tonne päin. Nyt täytyy taas pistää kamera pois ja alkaa etsimään rastia. Mä löysin sen. Ja siihen sitten. Mites päin tää taas laitetaankaan. Ja siitä matka jatkuu. Täytyy myöntää, että siinä oli kyllä niinku löytämisen ilo. Mä jo vähän pelkäsin, että löydänköhän mä sitä ollenkaan. Kyllähän sieltä sitten ilmaantui. Nyt vielä kun pääsis takas reitille, tai siis jollekin sivistyneelle tielle. Täytyy kyllä myöntää, että toi oli kyllä ajallisesti ihan paskarasti. Se meni ihan törkeästi aika. Nyt mennään päästä pois täältä. Sitten, niin, nyt löytyi tie. Sitten ei muuta kuin uudet suuntivat vaan johonkin päin. Suunnitelman muutos. Ei lähdetä enää 95 hakemaan. Mä en tiedä, sanoinko mä äsken, mutta mun täytyy jättää toi 95 hakematta. Täytyy lähteä tonne 4-3. Se on kyllä aika hankala näköisessä paikassa. Tää kello on tunti 12. Ei helvetti, tunti 12. Ei perkele, mä ehdin enää. Mä ehdin enää hakemaan toi 4-3 ja sit 3-4 ja ehkä 115. Silti tulee ihan saatanallinen kiire. Täytyy ainakin 20 minuuttia jättää paluuseen. Mä aikoinani täällä juossut tätä asfalttitietä pitkin mun ekan 10 Ruisriikissä muutamia vuosia sitten. Sillä oli tavoitteena 10 tuntia ja se meni. En oo sen jälkeen sitten 10 ajalla juoksutkaan. Joo, just siinä suunnitelmassa otetaan tosta juomapiste 3-4 ja sitten ehkä 115. Eiku, joo. Ja sitten tullaan takas 3-4 kautta. Eikä, että mulla on enää 3 rastia jäljellä. Nyt on vähän semmonen strateginen umpikuja, että mä oon nyt 115 sen kävin tuossa äsken nappaamassa, mutta ei mun kannata, mulla on puoli tuntia enää aikaa, niin mun ei nyt kannata enää lähteä oikeastaan mitään muuta kuin ottaa toi 3-4 tuplarasti tosta ja sitten vaan lähteä kohti maalia. Jotenkin vähän hölmö olo nyt. Ei mun kannata enää tonne alalenkille tosta lähteä. Ei millään.
Eli se, mikä strateginen moka tässä nyt tapahtui, oli, että tässä 115 rastin jälkeen tajusin, että mun olisi täällä alalenkillä pitänyt hahmottaa kello paremmin ja napata nuo muutamat rastit tuolta vielä. Olisin käytännössä voinut lähteä vielä tässä vaiheessa sinne alas, mutta koska en hahmottanut kuinka kaukana maalista olen, niin en sitten uskaltanut enää lähteä. Eli olin strategisessa umpikujassa ja ei auttanut muuta kuin häntä koipien välissä kipittää takaisin maaliin. Joo. Nyt kyllä harmittaa. Puoli tuntia aikaa, jos mä olisin tuolla alalenkillä vähän malttanut, niin mä olisin sieltä pari rastia ainakin saanut. Nyt mun ei enää sinne kannata lähteä. Siinä on riskinsä sitten. Eli se on tämän lajin yksi elementeistä, eli ajan strateginen käyttö. Oho. No, onpahan tässä nyt ainakin sitten puoli tuntia aikaa kävellä maaliin, että ei tässä oikein enää muutakaan voi. Eli täällä on jotain yllätysrastia sitten. Ei oo. Joo. Se siitä. Tuolla menee ainakin jossain jotain suunnistajia. En ihan kyllä ymmärrä miksi, koska ainakin kartan mukaan niin toi alue olisi kielletty aluetta. En mä tiedä. Menee ainakin niin paljon siellä, että kai ne sit kiertää tätä reunaa tuolta tai jotain. En tiedä. Tää nyt ainakin reippailun kannalta sitten tää loppu, jos ei muuta. Ei, kun me ollaan tässä. Ne tulee tietä pitkin. No niin. Sieltä tulee. Kauhean määrä jengiä. Ne olikin itse asiassa tossa tiellä tossa. Moikka, onks tässä niinku maalirasti? Joo, okei. tähän siinä lukee. Totta, kiitos. Kiitos. Ei mitään syystä mesua tai vettä ja sit siinä on tuplapatukka vielä. Oi, kiitos kovasti. Ja purku tapahtuu sit siellä kisatoimistolla siellä määrä. Noniin, mä menen saman tien sinne. Kiitos. Noniin. Maaliin saavuttu. Tunti 39. Vähän kyllä kismittää nyt. Voi. No ei se mitään. Hauskaa oli ainakin. Aika meni kuin siirillä. Hyvä oppimisreissu oli tämä. Jatketaan kohta. Mä käyn palaa tästä emitin tossa tonne kilpailutoimistoon ja jatketaan sitten tossa autossa vähän loppumietteitä. Ja ihan ensi fiilis. Vitsi, että on hieno laji tää rogeiningi. Oi. Huhhuh. Se oli siinä. Sain tällaisen virallisen tuloslappusen. Pisteet 58. Viime vuonna sillä taidettiin olla viimeisellä siellä. Voi olla, että ollaan nytkin. Ei haittaa yhtään. Niin kuin mä sanoin, 58 pistettä. Katsotaan sitten mihin se riittää. Mä oon 1 6 rastin käynyt ja sitten 1 8 rastin käynyt. Niistä on tullut paljon pisteitä. En tiedä missä ne sitten on, mutta siis ei sitä edes niinku ajatellut olevassa juoksukisoissa. Ei niinku juoksukisoissa nyt ollutkaan, mutta niinku, siellä oli vähän niinku semmoisessa aarteenmetsästyskisassa, että yksi asia, mikä tässä tekee tosi mielenkiintoista, on tää ajankäyttö ja sen strateginen suunnittelu etukäteen. Mä olin siinä vartti yli ennen kuin oli startti, niin mähän pööpöilin vielä siellä sisällä, kun en mä muistanut, että ne kartat saadaan. Ja sitten mä menin sinne lähtöalueelle ja vähän ihmettelin, kun kaikki on siellä kauhean hulina ja kähinä ja pähinä. Ja sitten mä ihmettelin, että mistä ne kartat saa. Ja no, ne oli jossain ämpäreissä maassa ja sieltä sit yrität paniikin settiin varttia aikaa ja etsiä katsoa karttaa, että mitä tässä pitäisi tehdä. Ja
Ja no siinä oli se onneksi hyvä, kun en itse kauheasti kartanlukua, eikä tässä lajissa nyt sinä, kun en ole sitä tehnyt, niin ei siihen nyt tarvinnut niin paljon. Se meni tuolla juoksun aikana, suunnitteli ehkä sitä reittiä sinne sitten lennosta, että toi ensimmäinen niemenkärki tai kokonaan toi saaren kärki oli vähän semmoinen helppo startti, ja sitten mä tulin takas tänne Kylpylä-suuntaan, niin täällä olikin sitten vähän niinku rastit ei ollut niin helposti saatavilla, ja että siinä sitten tulikin vähän semmoinen strateginen virhe, että pitäisi ottaa eka niitä vaikeampia ja sitten käydä semmoinen helppo lenkki sitten lopuksi, missä on lähempänä toisiaan ne rastit. Mutta ei se mitään, koko ajan oppii, ja vaikka yhdet pannut tuli siellä vedettyä, niin muuten oli tosi mukava mennä. Ei tarvinnut ihmisestäkään niinku välittää, kun ei tiennyt yhtään missä ne menee, mikä niiden piste siellä on. Tai se oli kans yksi suola tässä. Ei tarvinnut yhtään stressata siitä, että jos joku juoksee ohi, että mikä sen status on sitten. Sitten vielä tästä kartasta sen verran, että tää oli kyllä yllättävä, kun tää on näin iso. Plus se, että tässä on koko alueen kartta, mutta sitten on niinku 2 osaa on sitten pienempää. Ja tässä kartassa esimerkiksi ei ole kaikkia rasteja, mitä sitten tässä oli, tässä isossa. Mutta meidän on yksi jäädä kokonaan huomioitta sitten. Ja sitten olihan tämä kokonaisuudessaan tämä kartan käyttäminen, niin olihan se aika amatöörimäistä. Kyllä sitä joutui pyörittelemään, kun turisti konsanaan karttaa kaikissa risteyksissä ja semmoista. Ei kai, lajina tosi mielenkiintoinen. Maastona Ruissalla oli tosi helppo, tosi aloittelijaystävällinen. Sen takia mäkin tänne tulin, koska mä tiesin, että tää on kuitenkin saaressa, niin täällä ei semmoista totaalisen eksymisen vaaraa sit kuitenkaan oo. Elikkä voin kyllä ihan suositella, vaikka vähän pimeätä onkin, niin ei tässä tarvi juosta. Voi vaikka kävellä näitä rasteja pitkin, ei ole mitään väliä. Toinen vielä, niin itsellä ei nyt tällä kertaa kunnon puolesta ollut kyllä mitään, että oli kyllä mukava. Siinä tulee väkisinkin niitä taukoja kuitenkin, kun sit joutuu vähän pysähtyä, kun joutuu vähän karttaa tutkimaan, ja sit jaksoi kyllä mennä ihan hyvin, että tosi hieno laji. Täytyy sanoa, mä olen ihan innoissani tästä ja odotan kyllä, että milloin pääsee uudestaan sitten seuraavaan koitoksiin, että on kyllä mielenkiintoinen ja hyvä meininki. Siellä ihmisiä nytkin juoksee mun auto ohi maaliin, että niillä on vielä, mitähän kello nyt on, no 2 minuuttia aikaa. Nyt täytyy lähteä itsekin kohta, alkaa jengi lähteä täältä parkkikselta, niin pääsee pois jaloista, niin sellaista. Ei kai, ei muuta kuin seuraaviin treeneihin. Moro!